No niin, se olisi sitten aamupäivää vielä, tai kello on jo yli 12 kohta iltapäivää, mutta mä lähdin tästä pientä kokkaamista tekemään, ihan semmoista vaatimatonta, ei mitään isoa, vähän tällaista kokkailuja. Tässä lähdettiin suorittamaan, mulla on tossa... Niin, ja sitten se, että se terveysosio tulee keskiviikkoisin terveisiä, ei mikään muu päivä, ja siitä ei keskustella. Se on, asia on näin. Siitä ei puhuta sen enempää, eli mä oon tänne pilkkunut jo sipulit valmiiksi. Katsotaan, kun mä laitan tonne noita sipuleita, mitä tässä sitten tapahtuu, mitä tästä tulee. Tämmöistä nopeaa ja helppoa ruokaa mä ajattelin, tämmöistä ei ihan kevyt, ihan tämmöistä perinteistä, ei mitään sen ihmeempää. Kuulottelen vain sipulia tuossa hetken tuossa pannulla. Tuossa pannulla hetken. Katsotaas. Joo, kyllä meillä kuvausaika riittää. 138 minuuttia, niin kyllä sillä ainakin kuvaa. Sitten. Siitä näkee, että mitä sinne tulee sitten hetken päästä, kun niitä vähän nyt kuulotetaan noita. Sipulia, ettei niitä ihan paiseta pannulla, ihan paiseta sipulia, että ne tärähtää pannulla. Tässä tulee tämän päivän safka, mitä muutama en nyt tee, kun ei oikein jaksa kokkailla hirveästi mitään erikoista. Niin tehdään tämmöstä, eikä mulla tossa oo hirveästi mitä kokkailis. Tehdään nyt tämmöstä sitten. Sipulin kuulottelua pannulla hetken. Kuulottuu sipulit siinä hetken, siinä. Siinä kuulottuu sipulit siinä pannulla hetken. Verhokki vetäsin eteen, kun rupesi aurinko häikin tänne keittiön puolelle. Tulee silmille toi aurinko tänne. Nyt alkaa sipulit jo aika hyvin tulemaan. Niin nyt sitten se toinen osa, toinen ainesosa, mitä tähän tulee sitten tuo. Tähän tulee. Maalaismunia tulee 5 kappaletta tähän meidän ainesosaan. Näin. Näin, tähän tulee 5 munaa. Näin. Vielä 1 muna. Siis saadaan 5 herkullista munaa tähän meidän sörsseliin sitten. Ja sitten ei kun se levyä kohta vähän pienemmälle ja sekoitusta. Tällaista odottelua, että saadaan munat tulemaan tästä. Näin. Levy on kutosella, katsotaan ettei se pala pohjaan. Levyä voidaan pistää heti pienemmälle, pistetään 2/3 se vaikka nyt. Tuntuu, että se ei tästä munakkaasta mitään hienoa tuu, mutta tällässä tulee nyt jotain. Pistin neloselle jo levyn, että saadaan vähän forssia tähän, ettei se hyydy heti.
aivan täysin. Jos se tätä reunalta nyt lähtisi tulemaan, saadaan käännettyä tätä munakasta. Tuntuu, että se vaan palaa pohjaan kiinni, eikä se käänny täältä. No, käännetään siitä nyt osan, että ainakin kohta se kärähtää. Tehdään näin radikaalisti vaan näin. Tästä vaan radikaalisti käännetään. Ei tästä nyt mitään, mikään täydennäyttely tämä ei ole, niin tehdään näin sitten tämä kokkeli sitten. Tämmöstä, niin mä menen vastaan puhelimeen ja tällaista. Tällaista kokkailuja. No niin, se ruoka on nyt valmista. Mä laitan sen tuohon lautaselle. Sitten mausteena mulla on nyt se suola tässä. Suolaa siinä on. Ja sitten mausteena on chili mausteseosta, jota mä laitan vähän lisää tähän pintaan. Oi! Taisi tulla vähän liikaa yhteen kohtaan, mutta pistetään pikkusen chili mausteseosta, kun mä tykkään chilistä ja mausteista muutenkin. Noin. Nyt sitä on siinä, ei kun sitten me päästään kohta maistelemaan, minkälaista ruokaa tästä tuli. Otetaan toi haarukka. Oikein hyvä. Voin sanoa, että 5/5. Nyt tuohon kun kyytipäyks ottaa tummaa leipää juustolla, niin se kruunaa tämän safkan tässä täysin. Eli tämmönen safka tällä kertaa. Nyt mentiin tämmöisellä nopealla perinteisellä. Katsotaan sitten taas myöhemmin, jos kokkaillaan, mitä kokkaillaan. Ei muuta kuin näihin herkullisiin hetkiin. Ruoka on 5/5 ja näillä mennään näihin kuvia tunnelmiin täältä tähän.